olen rölli. Minne menee? Minä olen rölli. Mitä menee? Minä olen rölli. No minä olen Celesti. Minä olen Paparin kaveri. Minun pitää ostaa Paparille uudet sukat, koska sen sukat kuluu pukki kun se nussii kamelia vittu. Mitä vittua täällä tapellaan vittu? Meitsi on taas kuvioissa saat. Mulla sitä ei oo saatava. Minä olen pomo. En mikään varsinainen homo. Kalsarit tuli likaiseksi, pitäis varmaan käyttää omaa. Kuule se röllimellä tai jäädä jotain hampaankolo. Vittu mun päässä on pelkkää onteloa. No voi nyt vähän pussipyllä. Vittu vaan väännän solmusorilla. Ja voisin pitää nää silmaiset koteloon. Ja vittua. Ei jos vittu meitsi on täällä pomo. Juu armaissaan. Taisin päästää housuun pissaan. Mäkin kuristin eilen kissan. Ja joo mä ostin eilen ritsan. Mä söin eilen. Niin mäkin söin eilen Saariosten pizza. Et sä mua koijaa. Kyllä, syömällä soijaa. Piautetaanko sumppia? No ei kun suhautetaan vähän pimppiä. Piautetaanko sumppia? No ei kun suhautetaan vähän pimppiä. Piautetaanko sumppia? No ei kun suhautetaan vähän pimppiä. Kuule vittu siellä mikään rölli ole. Minä olen rölli jos joku. Vittu sun munan kokokin on sentti. Vittu mä en oo mikään pentti. Vittu sun munan kokokin on sentti. Vittu mä en oo mikään pentti. Vittu sun munan kokokin on sentti. Vittu mä en oo mikään pentti. Vittu sun munan kokokin on sentti. Vittu mä en oo mikään pentti. Vittu sun munan kokokin on sentti. Vittu mä en oo mikään pentti. Vittu sun munan kokokin on sentti. Vittu mä en oo mikään pentti. Piautetaanko sumppia? No ei kun suhautetaan vähän pimppiä. Bulba! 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 Hei halo, onks teillä valo? Mitä vittua ei kai tuo homokin oo täällä saatana? No olen minä täällä. Hyvällä säällä. Mut sä et huomannutkaan, että sä seisot jäällä. Hei ottakaa huomioon, mäkin oon täällä. Niin mäkin, päällä itsekään. Hei älkää unohtakaa, että minäkin olen olemassa. No niin, nyt ollaan sitten mun elämän ongelmassa. Minä asun oikeasti Pirkkalassa. Missä jossa? Se on Suolistossa. Mulla on housussa pissa. Mun päästötodistuksessa oli vitonen hissa. Mun vieressä on ihan vitu seksikäs kissa. Voi kiitos, vaikka mä oon kissa, mä oon vaan äsketsumi valeturkissa. Jos sä mällät mun suun, niin mulla turpoo poskissa. Arvaa mitä mä löysin eilen sun roskista. Tiedätkö se mitä mä löysin sun postista? No arvaa vaan mitä mä löysin eilen mun rotsista. Vittu senkin löysi mun kompostista. Taisin päästää housuun pissan. Mäkin kuristin eilen kissan. Ja joo, mä ostin eilen ritsan. Ja mä söin eilen, niin mäkin söin eilen Saariosten pizzan. Niin vissiin puren sua tissiin. Mitä niitä hissiin? Vittu jos joku niin minä olen missi. Anna minulle yksi kissi. Ai jota pusua haluat? No niin vissiin. Minä olen kaikista parain ihminen maapallossa. Kukaan ei minua ei... Ai niin, minä olen rölli. Mutta kuka sinä olet? Sinä olet aina no, kukas vittu sä luulet olevas Shaaparin perseen nuolia homo? Vittu rölli, olet sä kyllä aikamoinen sälli. Ainakin ihan vitun pälli. Kukahan on munaskälli? Joku jolta lensi mun silmään mälli. Ole sinä vittu hiljaa siinä saatana. Vittu mä pieksut taas saatana. Katsotaan kumpi kuolee kumpi ei saatana. Ai vittu kumpi saa turpaa katellaan. Ja että kumpi kuolee ja kumpi ei vittu. Minä sanon kohta tulleen maata hei hei. Ja vittu se mua haittaa. Mä sanon sulle että sä oot gay. Hei rölli. Mä voin antaa sulle hyviä tappeluvinkkejä. Sen jälkeen voit puhdistella mun hinkkei. Oi vitun palikka. Oi vitun nolikka. Mihin jäi se sulikka? Voi vittu minä mälläsin ratikkaa. Pidä nyt vittu se saatanan purpaski saatana. Sitä jos saatana. Voi kuule tilpitappi tippitappi pistä suuhun pahanakki. Tilpitappi. On mulla metsässä jölli. Nimeni oikee on rölli. Pailaaminen. Tästä alkaa pailaaminen. Mä teen se sun vastakohtaa. Relaaminen. Hei älkää unohtakaa, että minäkin olen olemassa. Jos sä mällät mun suun, niin mulla turpoo poskissa. Hei please, mulla alkaa hajoon pää. Mitä? No sitä. Antakaa mulle munaa lisää, antakaa mulle munaa lisää, antakaa. Antakaa mulle munaa lisää, antakaa mulle munaa lisää, antakaa. Ehkä sä haluat munaa lisää, mutta mä haluan pelkästään mun isää. Tää on vittuja turvakki, tää on TV-ohjelma, mä oon taas TV-ohjelmasta suoraan vittu, menkää vittuun. Mitä mieltä sinä, Rölli, olet Röllistä?
Elämä on hanurista. Rölli on ihan perseestä. No mitä mieltä sinä oot sitten noista ihmisistä? Ihmiset on ihan perseestä. No, mitä mieltä sinä oot noista hyönteisistä tai eläimistä yleensä? Rölli on ihan perseestä. Eläimet on perseestä. Elämä on hanurista. No, mitä mieltä sinä oot tosta elämästä? Elämä on hanurista. Eläimet on perseestä. Rölli on ihan perseestä. Ihmiset on ihan perseestä. No Rölli, mitä mieltä sinä oot itse? Rölli on ihan perseestä. Kuules toimittaja, mitä mieltä sinä olet minusta? En mä tiedä, sä oot aika erikoinen, kun... Rölli on ihan perseestä. Mitä mieltä pitäis olla? Saattako mennä ihan Elämä on perseestä? hanurista. Sinä tässä olet perseestä, jos joku... En mä halua haukkaa. En halunnut haukkaa, mut silti mä annan paukkua. Älä tee mulle mitään pahaa. En mä tee mitään pahaa, mä vaan syön sut ja vielä vähän rahaa. Onneksi sulla ei mukana saha. Ei ookaan, mutta mä puren sua mahaa. Haha. Nyt tapetaan noin 2 vittu toimittaja saatana! Tapa ton vittun toimittaja! Vittu se saa turpaa niin vitusti! Hakkotkaa tää biisi loppuu! Mieluiten ei koskaan, muuten tulee hoppuu! Rassaile sinä rööriä saatanan jeiffari! Mulla on takataskussa pleikkari! Minulla onkin kulerepussa telkkari. Ja minun nimeni on sitten Seles, ei mikään Kari. Tän on pakko loppua tai musta tulee narkkari! Ja minusta junakaappari! Ohoho, minä olen Alenista Jafari. Riipperi. Ja mistä tulee talkkari? Hei, tän on pakko loppua! Se alkaa salkkarit! Niin vissiin. Ai sinä kuule pitää kaivattu! Minä olen rölliössä, josta tulee vähän tunku! Minä olen rölliössä! Kuule vittu siihen mikään rölli ole! Minä olen rölliössä joku! But come on, let's party! And this is what we do. I'm starting something new in front of a never-ending line. And